Monty Hallin ongelma on nimetty kanadalaisen TV-juontaja Monty Hallin mukaan. Montyn juontamassa kisailuohjelmassa pelaajat saivat eteensä 3 ovea. Yhden oven takana odotti palkinto, uusi upea urheiluauto. 2 muun oven takana kilpailijaa odotti vuohi. Pelaajan tulee arvata, minkä oven takana auto on. Ongelman idea piilee siinä, että pelaajan valittua jonkin ovista pelin vetäjänä toiminut Monty Hall avasi toisen 2 jäljelle jääneestä ovesta, paljastaen aina vuohen. Tämän jälkeen pelaaja saa tehdä päätöksen. Pysyykö hän ensimmäisessä valinnassaan vai vaihtaako valintansa toiseen jäljelle jääneeseen oveen? Kysymys, joka aiheutti aikanaan paljon keskustelua, kuuluu näin. Kannattaako pelaajan vaihtaa valintaansa vai pysyä ensimmäisessä valinnassaan? Vai onko sillä mitään väliä? Vaihtaisitko sinä valintaasi? Onko väliä, vaihdatko vai et? Voitte nyt keskustella, mitä tekisitte tilanteessa ja miksi. Keskustelun jälkeen voitte halutessanne myös testata peliä itse ruudulla näkyvien ohjeiden mukaisesti. Tarkemmat ohjeet testaamiseen löytyvät videon kuvauksesta. Voit nyt pysäyttää videon keskustelun ja testaamisen ajaksi. Vastaus kysymykseen, kannattaako vaihtaa, on kyllä kannattaa. Vaihtamalla alkuperäisen valinnan pelaaja voittaa 2/3 todennäköisyydellä joka kerta. Pysymällä alkuperäisessä valinnassa voiton todennäköisyys on siis pienempi, 1/3. Miksi näin on? Sanotaan, että valitset oven numero 1. Todennäköisyys sille, että auto on kyseisen oven takana, on 1/3, eli 33%. Näin ollen todennäköisyys sille, että auto onkin joko oven numero 2 tai oven numero 3 takana, on 2/3, eli noin 67%. Pelin vetäjä paljastaa kuitenkin aina vuohen toiselle jäljelle jääneen oven takaa. Sanotaan siis, että Monty paljastaa nyt vuohen oven numero 3 takaa. Siis 2/3 todennäköisyys auton saamiselle ikään kuin tiivistyy jäljelle jääneeseen oveen numero 2, joten vaihtaminen kannattaa. Asiaa voi selkiyttää myös ovien lisääminen. Kuvitellaanpa, että ovia onkin 100 kappaletta ja vain yhden takana on auto. Valitset jonkin ovista ja Monty avaa 98 ovea, joiden takana on vuohi, jonka jälkeen hän kysyy sinulta, haluatko vaihtaa viimeiseen jäljelle jääneeseen oveen. Nyt todennäköisyys sille, että valitsit ensimmäisellä arvauksellasi oikein, on 1/100. Siis 99% todennäköisyydellä auto on jonkin toisen oven takana, joista Monty poistaa kaikki paitsi yhden paljastaessaan vuohet. Siis 99% todennäköisyydellä saat auton, jos vaihdat valintaasi jäljelle jääneeseen oveen. Jos nämä selitykset eivät vielä vakuuttaneet sinua, niin tarkastellaan asiaa vielä hieman eri tavalla. Jääräpäisellä asenteella en vaihda valintaani koskaan voittaa vain silloin, kun arvaus osuu autoon ensimmäisellä arvauksella. Tämän todennäköisyys on 1/3. Mutta koska pelin vetäjä paljastaa arvauksesi jälkeen joka tapauksessa toisen vuohista, asenteella vaihdan arvaukseni joka kerta voittaa aina, kun ensimmäinen arvauksesi osuu vuoheen, eli paremmalla 2/3 todennäköisyydellä. Vaihdan joka kerta asenteella häviää vain, jos ensimmäinen arvaus osuu autoon. Lopuksi vielä hieman ongelman taustaa. Ongelman nimestä huolimatta todellisuudessa missään Monty Hallin juontamassa TV-ohjelmassa ei ole pelattu äsken esitettyä peliä. Ongelma esitettiin alun perin lehdessä American Statistician vuonna 1975 ja tuli myöhemmin vuonna 1990 tunnetuksi toisen amerikkalaisen lehden Parade kautta. Tämän suositun lehden eräs lukija esitti ongelman kolumnisti Marilyn Vos Savantille. Vos Savant esitti ratkaisun ja perustelut ongelmaan. Tämän julkaisemisen jälkeen hän sai tuhansia kirjeitä, joissa hänen väitettiin olevan väärässä. Useimmat niistä väittivät, että voiton todennäköisyys on joka tapauksessa 50-50 vaihtamisen tekemisestä välittämättä.
Monet näistä kirjeistä tulivat matematiikan opettajilta ja yliopistojen professoreilta. Tämän jälkeen Vossavant jatkoi aiheesta keskustelua lehden palstalla ja haastoi lukijat pelaamaan peliä itse kuppien ja pennien avulla sekä tilastoimaan tuloksia tämän jälkeen. Tämä sai useat lukijat ymmärtämään ratkaisun ja vaihtamaan mielipidettään. Kaikkia tämäkään ei kuitenkaan vakuuttanut. Toivottavasti voimme oppia tästä jotakin. Todennäköisyyteen liittyvät ongelmat voivat joskus vaikuttaa epäintuitiivisilta, mutta niiden ratkaisut eivät riipu mielipiteistä, vaan matematiikka ja huolellinen tarkastelu selittävät ne. Intuitio voi johtaa harhaan etenkin tilanteissa, joissa informaatio muuttuu tapahtumien välissä, kuten Monty Hallin ongelmassa. On siis tärkeää tarkastella oletukset ja eritellä systemaattisesti mahdolliset vaihtoehdot.